voittaa tämän väylän, niin joutuu... Mikä on betsi? Mikä? Saat mulle jo 50 auki. Viimeinen väylä. Kumpi se voittaa, niin voittaa 50 sitten. Mä saan huntin tai toi ei saa mitään. Tosiaan, par vitonen, 450. Se on ehkä mettässä, mutta se on ehkä sit noin... Ei se vaan. Mikä repäsyt on? Tulee vähän liukasta, niin ei ihan lähtenyt sen takia. Lähdetään etsiin tosiaan Topiaksen lyöntiä ja mä oon ainakin ihan pelipaikoilla. Ahaa! No, ostetaan vaikka sitten näistä videoista tulevilla sponsoreilla uudet kengät. Aivan sairas lyönti. Se tuli siis... Katsotaan saadaanko Pirkkoa. Se on tuolla missä on toi auto. Mä taidan olla 100 € rikkaampi, kuulkaas. Nyt tosiaan on lipulle varmaan semmonen 50 metriä ja... On se. Näyttää aika huonolta. Jos tää putti menee nyt sisään, niin tarjoan Kalle sulle lounaat. Ei tullut tällä kertaa lounasta. Voittaja taitaa löytyä lippispäässä. Halutaan kiittää vielä Jyväsgolfia tästä mahdollisuudesta. Kiitos ja kiitos tästä autosta ja kiitos lounaasta ja kiitos. Pistäkää tiliseuraava.